joku kyltti, ota. Mä menen kattoo mitä siinä lukee. Pääsy ilman lupaa kielletty. Otetaan tää mukaan. Taas on tommonen kyltti, missä lukee pääsy ilman lupaa kielletty. Joo, mutta ei välitetä, se on varmaan joku tila. No ei, mä jätän tän pussin tänne. Joo. Joo, mene evätetään tuossa vaiheessa. Joo, oho, tähän noulu. Ei, mä menen kattoo, että onks tuossa ruokapussissa kaikki, mitä siellä piti olla. Mitä? Ei täällä oo ruokapussia. Missä se on? Ei oo, tuu kattoo vaikka. Ei sitä... hitto, nyt tää kyllä jotain tapahtuu. Jotain kummaa. Missä meidän ruokapussi on? Niin missä hittossa se on? Hei kato! Mitä? Eihän siinä oo mitään. Oli siellä käsky, No, ihan varma. en mä kyllä usko. Ei siellä voi olla mitään. Ei siellä voi olla mitään. Siis tämähän on tämmönen ihme paikka. Miten tää nyt voisi olla mitään? Lähetäänkö pois? Lähetäänkö pois? Ei tutkitaan tälle vähän. No tutkitaan. Tähän on aika paljon historiallisia asioita, niin tämä on meidän historiatehtävä, mikä piti tehdä. Mehän saadaan sen valmiiksi. Mikä se oli? Joku olisi puhunut. Mä näin jonkun. Me vaikka itsekään. Me kattoo äkkiä mikä se oli. Nyt se on tuolla! Mitä? Ei oo. No, mä vaikka itse voin mennä kattoo. Mene sä tonne. Äkkiä ulos! Kato! Kato! Mä niin näytän sinne. Et kyllä! Ai kun tommonen, mun silmät rupes jokaistua. Lähdetään pois, otetaan tää hien. Meidän ruuathan meni. Trippi ja sämpylä, äkkiä pois. Äkkiä pois. Hei kato, meidän ruokapussi. Taas toi tyyppi tulee tuolta. Hei, tossa on joku aukko. Kato, onko se siinä? Ei näy. Ei näy. Mennään nyt äkkiä pois. Mennään kotiin. Joo, mennään kotiin. Joo, mennään. Äkkiä pako. Mulla on täällä rahaakin aika paljon, niin voiko mennä ostaa uudet eväät? Joo, mennään nopeasti.